on heitä, jotka uskovat, että on olemassa korkeampi voima, joka vetää näkymättömän rajan, joka pitää meidät kaikki kurissa, joka vahtii kaikkea, mitä teemme, ja rankaisee ja palkitsee meitä tekojemme mukaan. Enkä puhu nyt YouTuben algoritmista, vaan Jumalasta. Pohjanmaa on hyvin uskonnollista aluetta. Alueella on myös maataloutta ja paikoitellen keväällä syntyy keskustelua. Jos Kehä Kolmosen eteläpuolella keskustellaan koiran paskasta, Pohjanmaalla voidaan keskustella lietelannan levittämisestä pelloille ja naapureiden sieraimiin, sillä sitähän haju on. Pienten partikkeleiden nenään vetämistä. Mutta Pohjanmaalla haisee muukin. Patrik Tiainen, kokkolalainen niin sanotusti uuskarismaattinen uskonjulistaja, perusti Word of Faith Church Finlandin vuonna 2014. Ja se saa tolkullisemman vetämään sieraimiinsa palollisia herneitä. Ja tässä kirkossa Patrik Tiainen puhui niin paljon paskaa, että meidän ei tarvitse olla huolissamme Suomen elintarvikkeiden huoltovarmuudesta. Ylistetty olkoon Herra! Patrik Tiainen on erikoinen uskovainen. Ei vaarallinen, kuten se Cluedo, jossa selvisi, että Jim Jones kansan temppelillä Jonestownissa. Mutta en minä kyllä silti pitäisi Kool-Aid mehuhetkeä Patrik Tiaisenkaan kanssa. Lasten mehuhetki päättyisi ikävästi. Jos ei muuten, niin siksi, että Tiaisen järjestöä on moitittu siitä, miten vahvasti he käyttivät pieniä lapsia julistuksellisina työkaluina ja uskonnollisen käännyttämisen välineinä. Tässä tilanteessa on miltei parempi vaan juoda se mehu. Mutta ehkä minä olen vain kyyninen. Ehkä minulla ei vain ole takanani riittävän montaa LSD-yliannostusta voidakseni ostaa Patrik Tiaisen utopia ihmeiden täyttämästä maailmasta. Patrik Tiainen opiskeli armeijan jälkeen pastoriksi kenialaisessa raamattukoulussa. Mikä on uskottavaa, koska siellä hän löysi sellaisen uskonnollisen opetuksen, jonka laatu vastasi hänen kovia tarpeitaan. Tarpeita valmistua. Tiainen kertoo, miten opiskeluaikanaan häntä oli purut käärme, ja paikallinen oli antanut hänelle vain 3 minuuttia elinaikaa. Mutta Tiainen oli rukoillut ja tanssinut myrkyn pois. Tiainen vertasi tätä Paavalin ihmeeseen. Mikä on uskottavaa, sillä Paavalin kuvaamalla saarella ei ole myrkyllisiä käärmeitä ja nopein kuolema mustasta mambasta tulee 10 minuutissa. Eräs kantava teema Patrikin ihmekertomuksissa olivat ateistit. Jos muilla Jumalan ihmeet tapahtuvat siten, että syöpä paranee, alkoholismista toivutaan, niin Patrik Tiainen selvisi ateistien salamurhayrityksistä. Lehdistössä asti kerrottiin, miten Patrik Tiaisen autoon on murtauduttu ja sen jarruja sabotoitu, jotta Patrik Tiainen kuolisi. Miten häntä on yritetty kiilata tieltä kesken ajon ja miten ateistit ovat yrittäneet ampua häntä, mutta Jumalan ihme oli tehnyt Patrikista luodin kestävän. Erittäin uskottavaa kahdeltakin osalta. Ensinnäkin siksi, että tällaiset ihmetteot ovat aika vakuuttavia ihmeinä. Toisaalta vielä suurempi ihme on se, että ateistit olisivat pitäneet Patrik Tiaista relevanttina kohteena. Tämä strategia oli tietenkin mitä asiallisinta aikana, jolloin ateistit olivat Pohjanmaalla sen sortin paarialuokkaa.
paikkaa, että usea vältti vakaumuksestaan ja mielipiteistään puhumista ääneen. Jopa sellaisella tasolla, että jos siihen aikaan joku puhui ateisteista, niin nuorista sen ajan ihmisistä mieleen tuli lähinnä abiturientti Pekka Erik Auvinen. Patrik Tiainen ei jostain syystä koskaan vienyt näitä tapahtumia poliisille, minkä pitäisi olla halpaa, sillä Tiainen kertoi Jumalan ihmeenomaisesti täyttävän hänen autonsa tankkia. Ehkäpä Tiaisen kohdalla on tapahtunut samanlaisia ihmeitä, mitä on tapahtunut toisen monella tavalla hänen kanssaan samanlaisen uskonnollisen miehen Sebastian Tynkkysen kohdalla. Kun Suomessa puhuttiin äärioikeistolaisen terroristiryhmän kiinni jäämisestä, Tynkkynen kertoi tulleensa pahoinpidellyksi baarissa. Hän kertoi, miten hän tekee tästä oikeusjutun. Oikeusjuttu katosi jälkiä jättämättä, kuten tekivät myös Tynkkysen pahoinpitelyvammat. Tynkkysen naamasta, kun hän seuraavana päivänä oli lentoasemalla, näkee regeneraation ihmeen. Nyt me olemme todistaneet ihme parantumisen ja todisteiden katoamisen ihmeen. Jumala on todellakin kaikki voipa. Patrik Tiainen kertoi myös, miten Jumala oli kerran ennaltaehkäissyt hirvikolarin. Patrik Tiaisen auto oli lentänyt hirven yli. Tiaisella meni selvästi hyvin lujaa autonsa kanssa. Ennen kokouksia Patrik Tiainen kertoi kuulevansa ääniä, mikä vaikuttaa uskottavalta. Patrik Tiainen kertoi, että ne olivat Jumalan ääni, mikä ei vaikuta. Patrikin johtama uskonto vaikutti tasapainoiselta ja järkevältä, kuin ostaisi Parkinsonin taudista kärsivältä hiusten leikkuun nurmitrimmerillä. Sellaisella, missä on siima, joka on korvattu NATO-langalla. Mutta Patrik Tiainen vaikutti ennen kaikkea Pohjanmaalla. Alueella, jossa keksittiin homoseksuaalisuus, tai ainakin trikoopaini. En kykene erottamaan näitä toisistaan. Patrik Tiaisella meni hyvin. Good for him. Me muut taas. No, ainakin omalta osaltani Patrikin juttujen seuraaminen tuotti sen sortin kyynistymistä ja katkeruutta ja halua päästä pois tästä pahasta maailmasta, että sieluni, jota minulla edes ole, oli valmis drastisiin loikkauksiin. Miltei valmis hyväksymään Jeesuksen Kristuksen henkilökohtaiseksi pelastajakseen. Take the wheel, Jesus! Ja Patrik Tiainen ei nähnyt tulevaa, eikä siksi, että hän olisi kuten korkeimman totuuden Shoko Asahara, joka ei kyennyt profetaalisesti ennalta näkemään kuoleman tuomiotaan, koska oli sokea. Vaan siksi, että Patrik Tiaisen Jeesus ei tehnyt sokeista näkeviä, vaan näkevistä mielisokeita. Mielisokean erottaa sokeasta sillä, että jos Shokoa Saharalle naurettiin hänen selään takana ja naamansa edessä, koska hän on sokea, Patrik Tiaiselle naurettiin lähinnä selän takana. Mutta sitten, eräänä päivänä, Jesus didn't take the wheel. Jeesuksen tarjoama varjelus päättyi ja lakkasi toimimasta yhtä äkisti kuin autosi vakuutuksen raukeamisen jälkeen. Eräänä iltana, lokakuussa vuonna 2016, Tiainen joutui auto-onnettomuuteen ja sairaalaan. Tiaisen iso pyörä ei ollut enää aikoihin ollut Jeesuksen hallinnassa, mutta nyt Jeesuksen hallinta oli kadonnut myös hänen moottoriajoneuvoltaan. Tästä alkoi lopun alun alku. Pian Tiainen panosti nuoriin lapsiin manaten heidän ympärilleen ihmeellistä tulevaisuutta.
Tiaisen esiinpanemilla lapsilla havaittiin yökastelua ja pelkotiloja. Tiaisen mukaan Jeesus oli kuitenkin parasta, mitä lapsille voi tapahtua. Ehkä Tiainen ei nähnyt piirteissä mitään omituista. Kenties hänellä oli lapsena mainittujen piirteiden lisäksi tapana sytytellä asioita liekkeihin ja tehdä erilaisia vastenmielisiä asioita eläimille. Mutta tämä ei päättänyt Tiaisen uraa uskovaisten luottamana miehenä. Tämä päättyi yksinkertaiseen virheeseen. Englanninkielisissä maissa sanotaan, että if you are an apocalyptic cult leader, don't have a date. Tiainen ei ymmärtänyt, että lauseen voi käsittää myös poikaystävän deittaamisena. Homoseksuaalisten piirteiden paljastuminen oli se asia, joka kaatoi Tiaisen menestyksen, mikä näyttää, että jokainen vetää rajan johonkin, jopa kristitty. Itse vetäisin sen jonnekin muualle. Tämän jälkeen Patrick Tiainen yritti vielä hetken selittää, miten hänen entinen uskon yhteisönsä on esimerkiksi yrittänyt kaapata häntä autoon, mutta tajusi, että hänen uusi yleisönsä ei enää ollutkaan pohjanmaalaisia punaniskoja, vaan Pride-väkeä. Sittemmin hän on panostanut vasemmistolaisempaan uhriutumiseen siitä, miten hän homoseksuaalina kärsi uskontojen uhrina. Jostain syystä hän ei kerro, mitä kaikkea hyötyi uskonnostaan ja ennen kaikkea, miten sai muita kärsimään uskontonsa uhrina. Mutta itse näen, että maailmassa on tilaa parannukselle. Ja kristillisessä kulttuurissa mahdollisuus muutokseen halutaan antaa murhaajillekin, kuten NBK:n Lauri Johanssonille, heille, mutta ei paatuneille ateistidarvinisteille, jotka eivät ryhdy kristityiksi. Koska moraalisten normien pitäminen on uskonnoissa tärkeää, ilman sitä yhteiskunnan rauha järkkyy. Patrick Tiaisellakin on varmasti mahdollisuuksia parannukseen. Se suosittelen, että hän kehittää jälleen jonkun uskonnon. Suosittelen, että avaruusolento keskeisen, sillä homoseksuaalina kristittynä hän taatusti pitää siitä, että taivaalta tulee joku ylivertainen olento, joka sondaa anaaleita.